Kyllä. Tomi Tiilikainen, Antti Ollikainen, Sim Leedmaa, Kaspar Korjus, Darius Mohambor, Eetu Alakulppi, Arttu Salmela, Tuisko Ovaska, Henri Pihlajukko tuolla kymmenentenä tällä hetkellä keikkoon. Siinä kympin kärki, ketkä tuonne seuraavaan settiin lähtee. Ja se on senioreiden ensimmäinen alkuerä. Katsastuksesta on löytynyt yksi kappale mustia kypärän huppuja, jos joku kyselee, niin sieltä löytyy. No niin, tässä on taas kyllä niin paljon porukkaa tuolla lauteilla, että tässähän voi tapahtua ihan käytännössä mitään vaan. Montas meillä on täällä, Seppo, tänne? 35 kuskia, joo. Se on aika pitkälti radan maksimikapasiteetti, sinne ei mahu enää enempää. Enempää ei vaan mahdu. No niin, katsotaan, minkälaisen lähdön saa Mäntylä, minkälaisen lähdön saa Tiilikainen. Ja Ollikainen ja Leedmaa ja Korjus on siellä kanssa, virolaiset ovat siellä peräkään, nyt lähdetään liikenteeseen. Pikkasta puskurihippaa siellä on kyllä ja vähän räiskettä ja vähän rytinää pitää olla. Yhtään ei kyllä näe, että mikä siellä on. Virolaiskaksikko on ainakin siellä 4 ja 5, se on ihan varma. Ja kyllä siellä taidetaan tulla nyt sitten kohtuu alkuperäisen suunnitelman mukaisesti tämä ensimmäiset mutkat täällä, mutta jo oli raivokas lähtö, mutta siisti. Ville Mäntylä, Tommi Tiilikainen, Antti Ollikainen, Kasper Korjus, Sim Leedmaa, siinä se viiden kärki nyt sitten on. Katsotaan, mitä se top viiden kärki on nyt, kun tullaan tuolta vielä takalenkiltä, koska siellä näytti siltä, että Kasper Korjus sieltä alkaa kyllä omia positioitaan parannella ja ottaa Antti Ollikaista sieltä pois kuleksimasta edestä, mutta nyt en osaa sanoa, kun näet tuonne. Ei edelleen, tulee virolaiskaksikko, tulee peräkkäin siellä kuin possu junassa. Kyllä jätkillä on niin kova vauhti tällä hetkellä, että Kaspar Korjus, jos ei kohta lähde ohittamaan, niin on kyllä ihme. Tilaa siellä vaan ei Korjuksella ole, ja nyt siellä on Sänevitsissä vähän vaikka ketä. Siellä on Sim Leedmaata, siellä on nyt Kaspar Korjus. Oi. Nyt pyörähdetään sinne. Onko se Leedmaa vai Korjus? Kyllä se on Leedmaa ja vähän ahnaasti lähtee sinne ja spinnaa tuonne radan varten ja siellä on hanskat kyllä siinä ja siitä osin tiskissä. Ei jatka. Näyttää käsimerkein, että ei jatka näköjään ja nyt sitten Ville Mäntylä, Tomi Tiilikainen, Kaspar Korjus tässä rytäkässä kolmanneksi, Tuisku Ovaska, neljäntenä, viidentenä Ilari Piispanen. Todella väkevää lähtee Tomi Tiilikainen kyllä sieltä ohittamaan tuossa suoralla. Hänellä on niin paljon vauhtia sinne, ettei mitään järkeä. Nyt on myös samassa rytäkässä Kaspar Korjus. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Onpa jännittävä. Jännittävät alkuerät, että tälle päivä Kaspar Korjus sieltä korjailee itselleen paremman positioon ja tiputtaa siitä kaverit sitten laulukuoroon. Eli nythän tämä homma menee Tiilikainen, Korjus, Mäntylä, Ovaska, Piispanen. No, sen verran kova oli räiske tuossa äskeisessä mutkassa, että valitettavasti Sim Leedmaa jää sinne nyt sitten mutkaan ottamaan vähän mietintämyssyä päähän ja vähän taukoa hetkeksi, että mitenkä parannetaan seuraavaa alkuerää.
Mutta tässä tullaan nyt sitten kärkiviisikon kanssa ja siellä erot alkavat vähän muodostua, mutta tuossa on todella hyvän näköinen porukka, Ilari Piispanen, Ville Mäntylä, Markus Laitalan porukka on siinä ja katsotaan nyt sitten, siellä on myöskin Tuisko Ovaska johtaa tätä joukkoa. Tässä Tuisko Ovaska, Piispanen, Mäntylä taitaa olla tuo kolmen sakki, mikä tuossa nyt sitten tällä hetkellä painaa siellä kaksi. Kahden porukassa tulee sitten Laitala, Stigel. Time, I met a girl of a different kind. We ruled the world. I thought I'd never lose her outside. We were so young. I think over now and then. Nyt tilanne hiukan rauhoittuu tältä osin, kun saadaan tuo alkuinnostus niin sanotusti pois ja saadaan kierroksia vähän alle, niin tilanne rauhoittuu ja viisi kierrosta matkaa on tällä hetkellä maaliin. Ja muodostelma näyttää edelleen samalta. Tommi Tiilikainen tätä joukkoa vie. Kaspar Korjus on siinä toisena. Tuisku Ovaska, Ilari Piispanen, Ville Mäntylä, Teemu Stigel, Markus Laitala, Henri Pihlajikko, Timo Adamson ja Konsta Kapiainen. Pihlajikolta mielenkiintoinen päivä. Hän on aikaisemmissa kisoissa ollut aivan dominanssi roolissa ja nyt sitten jätetty tuonne kahdeksanneksi tällä hetkellä. Edelleen samassa muodostelmissa mennään, ei täällä hirveästi nyt tällä hetkellä taida tapahtua, tämä vähän rauhoittuu tämä tilanne. Drugs, rap on please. Taliban. Rap serving all day, my gas on E. Let's go. 30 hollow tips in the stendo. Bow, 30. Shadows keep raving by my window. Shadow. Thanking God he saved my life on kick those. God. Thank you. Still sipping oil, me go sit go. Drink. Hold up, hold up. Yeah. Get right with you. I'ma get right with you. Bad bitches, fuck up, then dismiss them. Bad. Woo. I ain't really here to take no pictures. Ja yksi kierros enää matkaa maaliin, eli viimeiselle kierrokselle lähdetään. Tyson bite. Smoking cookie, yeah, that's dynamite. Cookie. Woo. Lamborghini, white on white. Lamborghini. All these diamonds, yeah, they white on white. White. Taking chances, hit the road to die. Send my shooters, come and take your life. Born, woo. Count 100,000, start snowing. 100. Going, go. 30 round clip, tell for all my ligament.
Bitch, I'm old dog from Minnes. You trapping hard for pennies. Go! Hopping the frog. Ja samassa rykelmässä mennään, mutta katsotaan nytten. Ottaako tuisko Ovaska Ilari Piispanen vielä pikku nokkapokkan tuohon loppuun? Piispasella olisi kyllä ainakin nyt vauhtia siihen malliin, että voisi tuosta ottaa Ovaskaa niin sanotusti vähän ravistella ja pamauttaa ohi, jos näin haluaa. Ja ruutulippumies on siellä valmiina ja näin sieltä tullaan nyt sitten tähän hommaan loistavan kisan ajan. Tomi Tyylikainen ja vie tämän tänään Kaspar Korjus. Tuisku Ovaska, Ilari Piispanen, Ville Mäntylä, Teemis Tikeli, Henri Piileikko 7, Markus Laitala 8, Timo Adamson 9 ja Konsta Kapiainen 10. Siinä oli nyt sitten senioreiden ensimmäiset alkuerät ja seuraavana mennään tuohon junioreiden BC-alkuerään. Can do better, never settle, keep a Beretta, catch the pressure. I tell the plug, mail 'em, which way? That way. Tell 'em. Hey. Hold up. Yeah. Get right with you. I'ma get right with you. Bad bitches, yeah. Fuck 'em, then dismiss 'em. Bad. I ain't really here to take no pictures. Flash. Middle finger up for the system. Fuck 'em. Get right with you. I'ma get right with you. Wow. Get right with you. I'ma get right with you. Hold up. Woo. It was great at the very start. Hands on each other. No niin, otetaan raata-auto liikenteeseen nyt sieltä, niin saadaan sitten päästä hommissa eteenpäin. Ja nyt 4 minuuttia on nyt sitten tuohon junnujen BC ensimmäiseen alkuerään.